Tänään vierailemme pääkaupunkiseudun parhaassa autokoulussa Myyrmäen toimipisteessä autokoulu Stradan tiloissa ja vieraanamme meillä on autokoulujohtaja Joni Kuusisto. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos, kiitos. Kertoisitko hieman yrityksestä autokoulu Strada? Autokoulu Strada on yksi Suomen vanhimmista autokouluista, yli 60 vuotta pääkaupunkiseudulla toiminut autokoulu ja edelleen perheyrityksenä mennään. Työllistetään 13 ihmistä 4 eri toimipisteellä tässä pääkaupunkiseudulla ja pyritään tekemään uusista kuljettajista turvallisia ja hyviä kuljettajia suomalaisen liikenteeseen. Toiminnan kulmakivet, mitkä te korostaisitte esiin teidän opetuksessa ja toiminnassa? No, luonnollisesti me yritetään kasvattaa näistä, suurin osa asiakkaista tietysti on nuoria ja heistä niin kuin tulevia, hyviä, turvallisia, ekologisia autonkäyttäjiä liikenteeseen ja sitä kautta kasvattamaan heistä niin kuin omaa itseään ja tulevaisuutta ajatellen niin hyviä liikenteessä pärjääjiä. Tuosta on napattava kiinni tuosta ekologisuudesta. Siitä ei puhuttu 90-luvulla ainakaan eikä ehkä 2000-luvun alussa, niin avaisitko hieman sitä? Joo, se saattaa olla näin, että kun täällä ajokortin autokoulusta tänä päivänä saa meiltä, niin siellä se tapa ja tyyli ajaa autoa on aika paljon erilainen kuin mitä esimerkiksi sä oot joskus saanut oppia tai vielä vanhemmat ihmiset. Ja siellä joutuu joskus vähän nämä oppilaat kotonakin todistelemaan, että tämä on nimenomaan se oikea tapa. Polttoaineen säästö on yksi asia, mutta ennen kaikkea se, että missä autoa tarvitaan, miten sitä käytetään ja jopa miten se hankitaan ja mikä kannattaa hankkia. Nyt kun länsivantaalainen miettii, tai vantaalainen tai Helsingin miettii, että ajokortti olisi ajankohtainen, niin mitä kannattaisi nyt tehdä? Mitkä asiat kannattaa ottaa huomioon? No tietysti kaikki autokoulut ei ole samanlaisia, että hinta on luonnollisesti yksi konsultti, autokoulujen hinnat on aika tarkkaan samoissa, mennään sitten mihin tahansa. Enemmänkin kysymys on siitä niin kuin ilmapiiristä ja siitä tahdosta ja kuinka paljon sitä vastuuta sille oppilaalle tämän autokoulun aikana voidaan sälyttää. Koska kysymys on nimenomaan kuitenkin oppimista elämään varten, eikä niinkään juuri sen kortin saamista.